lopussa on sitten 5 erilaista kynsikoristelua, jouluista kautta talvista kynsikoristelua. Ja kaikki käyttämäni lakat ja tarvikkeet löytyy tuosta alhaalta kuvauksesta. Ja ensin mä oon lakannut mun keskisormen tämmöiseksi valkoiseksi ja sitten mä lakkaan mun etusormen tämmöiseksi siniseksi. Ja mä tein näitä kynsiä vähän eri päivinä, niin sen takia ei oo silleen niin kuin koko kädessä ne 5, vaan vähän miten sattuu ja vähän erinäköisiä kynsipohjaa sitten päivästä riippuen. Ja nimettömän lakkasin tommosella beessin sävyllä. Ja kaikkia lakkoja taisin laittaa 2 kerrosta. Sitten tähän siniseen etusormeen tein dotting toolilla tämmösiä niinku lumihiutaleita, mutta mä en halunnut, että ne on tosi tarkkoi, vaan että ne on just tälleen dotting toolilla vähän sikin sokin tehty niin, että kaikki tajuaa, että ne on lumihiutaleita, mutta ne ei kuitenkaan oo just eikä melkein sellaisia kuin niiden kuuluisi olla. Ja sitten me tehdään tämmöinen 6, eli mä käytin tähän noita akryylimaaleja. Käytin vihreitä akryylimaaleja ja sitten mä tummensin sitä 6 silleen, että mulla oli mustaa sekoitettuna vihreeseen. Ja vaalensin silleen, että oli vaaleita valkoista sekoitettuna vihreeseen. Ja silleen. Mä lähden laittamaan lunta tohon 6 tuolla valkoisella maalilla, sille että se taisi jokaisella oksalla. Sitten mä vähän lisäsin tota vihreätä maalia tonne, että se ei näyttäisi liian niin kuin asetellulta toi lumi. Sitten mä oon lähtenyt tekemään noita 6 palloja ja toi 1 meni vähän liian isoksi. Näytti vähän huonolta, mutta eipä sille mitään voi, elikkä toi. Sittenhän tuolla keltaisella akryylimaalilla tonne tähti. Ja sitäkin tuli vähän hupsista keikkaa liikaa, mutta mä tykkäsin itse tästä 6 ja tästä lumihiutalekynnestä eniten, että toi minkä mä seuraavaksi teen, niin se oli vähän niinku fail ja tälleen, mutta annetaan sen nyt sitten jäädä tänne videolle kaikkien nähtäväksi. Elikkä tässä mä tein nyt hyvin tämmöisen perinteisen idean, eli tommosen joulutontun tuohon kynteen ja se nyt ei ihan mennyt nappiin. Sitten otetaan dotting tool ja tehdään tommoselle mustalle pohjalle tommosia palloja. Eli mä halusin, että olisi vähän niinku lumipyry joskus niinku vaikka öistä taivasta vasten tai jotain muuta vastaavaa. Niin tehtiin tommosia ihan pisteitä ja tää on kyllä ehdottomasti kaikista näistä helpoin. Ja sitten mä laitoin tommosia kimaltelevia liiloja palleroita sinne myös, en tiedä mitä ne nyt sitten kuvastivat, mutta laitoinpahan vain. Ja tästä kynnestä tein tämmösen karkkitangon ja olisi kannattanut ehkä jos haluu niin suojata toi iho tuossa viimeisessä raidassa, mutta mä nyt vedin vaan päältä ja putsasin ne sitten jälkikäteen. Tässä nämä kaikki kynnet nyt oli ja mä laitoin kaikkiin mattapäällyslakkaa. Toivon tosi paljon, että tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, niin paina ihmeessä peukkua ylös.